Tänään vuorossa Tähkä tubettaa Rikin ja Karenin keinuhyppykilpailu. Karen aloittaa. Noin. Ja sitten käydään vetämässä viiva siihen. Nouse ylös. Siinä Karenin. Joo niin. Sitten Rikin vuoro hypätä. Karenilla yksi hyppy tehtynä. Ja Riki menee ihan pikkusen pitemmälle. Viimeiset hypyt, tasapelitilanne tällä hetkellä. No siitä tuli. Se taisi mennä vähän pitemmälle. Hyvä. Sitten Kareni hyppää, odota hetki. No niin, sitten vielä hyppää siitä. Hyvä. No niin. Ui, hienosti meni. Ja taitaa olla samalla viivalla. Sovitaan, että tässä tuli tasapeli, tai ainakin, että Riki voitti 8-vuotiaiden poikien sarja ja Karen 6-vuotiaiden tyttöjen sarja. Tulkaas tänne näin molemmat. Palkintojen jako. No niin, annetaan täältä näin, pistetään kädet ylös, Karen kanssa mukaan, Karen kanssa mukaan.